Yläkouluakatemian leiri kerää kokoon lupaavat nuoret urheilijat useista eri lajeista. Leirin aikana kaikki urheilijat pääsevät toimimaan oman lajinsa parissa, unohtamatta kuitenkaan koulutehtäviään. Urheilijoille annetaan sopivasti aikaa joka päivä tehdä omia henkilökohtaisia koulutehtäviään, jotka on etukäteen annettu heille koulusta. Leirillä tarjotaan myös omasta takaa psyykkistä ja ravintovalmennusta. Näillä luennoilla keskitytään auttamaan nuoria elämänhallintansa kanssa antamalla apuja esimerkiksi syömiseen, nukkumiseen, stressin hallintaan ja omien asioidensa aikatauluttamiseen. Pääasiassa leirillä nähdään kuitenkin eniten sitä olennaisinta, eli liikettä. Talvilajien kuten maastohiihto, alppihiihto, mäkihyppy, yhdistetty ja freestyle-hiidon lisäksi Lapin urheiluakatemian päälajeina ovat lentopallo, jalkapallo, jääkiekko, yleisurheilu, uinti sekä villit lajit. Näissä lajeissa toimivat lajivalmennusvastaavat, joiden johtamana lajiharjoittelun valmennusryhmät toimivat. Lajiharjoitusten lisäksi nuorille annetaan myös monipuolisesti taito- ja voimavalmennusta. Leiri kestää viikon ajan ja normaalin päivän aikataulu voi näyttää kutakuinkin tältä. Päivä lähtee käyntiin kello 7 aamupalalla, 7:45 aamutreenit, 9:30 nautitaan välipala, 10 opiskellaan, 12-13 nautitaan lounas, sen jälkeen taas 13 opiskellaan vähän, tämän jälkeen 14 jälleen välipala, 14:15 alkaa jälleen toiset treenit, 16 päivällinen, 17-19 on joko ravinto- tai psyykkisen valmennuksen tunti ja kello 20 iltapala ja tämän jälkeen alkaa päivä olemaan paketissa ja huomenna jälleen jatketaan. Jos kiinnostuit, käy lukemassa lisää meidän nettisivuiltamme ja muista ehdottomasti myös seurata meitä Facebookissa ja Instagramissa. Osoitteet löytyvät videon tiedoista. Nähdään pelikentillä!